Start the transmission. Who are you? This is Dorkakästi. Dorkakäst. Ja tervetuloa Dorkakästin pariin. Täällä jälleen kolme dorkaa höpöttämässä meille nostalgisesta tai muuten kiinnostavasta aiheesta, jotka toivottavasti myös kiinnostavat teitä. Ja meitä. Ja teitä. Ja meitä. Ja meillä on täällä tuttuun tapaan Pekka, suuri menestynyt uimari meillä. Ja Joona. Hei vain, hei. Höntsy jääkiekon tuleva suurlupaus. Ja minä Anton, joka yläasteella, kun kysyttiin noista harrastuksista, niin sanoin, että pyöräily, ja sitten multa kysyttiin, että mikä vaihtoehto sun pyörässä on, niin en osannut edes vastata siihen mitään. No, että niin. Tässä tämmöinen, niin kuin, millä tasolla me ollaan. Eli meillä on täällä suorastaan ammattiurheilija, sitten tämmöinen, joka on erittäin innostunut urheilusta, ja minä, joka en harrasta liikuntaa. No, erittäin innostunut vähän, ehkä en nyt ole, mutta no joo, mutta haluaisi olla erittäin innostunut. No joo, haluaisi olla erittäin innostunut. Joo. Mutta sä oot innostunut ainakin showpainesta, ja on sekin urheilua. No, se on sports entertainment. Ja niin kuin näkyy, musta ei taida lähteä tulla wrestleriä. Miksei? No niin, me voi pitää tulla, voi tulla. Ehkä vielä joskus. Joku jo, päivä vielä. Kyllä, kyllä. Kyllä, sä vielä kerkiät salille vähän punttia nostaa. Niinpä, hei. Joo. Voi morjes, voidaan vaikka siitäkin puhua vielä tässä jossain kohtaa, mutta, no. mutta mitäs Pekalle kuuluu nytten? Sä et viime kerran laulukkaan täällä. Niin, Pekka on saatu takaisin tänne. Tervetuloa. Mikä vömme? Joo, eipä mulle mitään ihmeellistä, että töitä ja niin poispäin. Onko se jo sanottu, että tosiaan töitä on Pekalle tullut? Pekkakin on päässyt töihin. Hyvä Pekka. Joo. Pistäkää peukku ylös Pekalle. Niin. Kiitos. Pekka Peukalot vaikka. Mites muuten Pekka Peukalot työpaikalle? Koho, tuplapeukut, no niin. Ai, nyt on hyvä työpaikka. Toivottavasti oli. No kyllä, ainakin näin alussa, mutta sitten kun pääsee sinne, tai siis kun on tässä, mitä mä oon nyt on 2-3 viikkoa nyt ollut. Niin. Vielä ei uskalla sanoa. Tämä alkaa ole niin leipiinty, mutta vielä on, niin kuin sanotaan, kun intoa on vielä tehdä odotat töitä. Odotat sen 30 vuotta, niin, niin sitten. Sit Pekka intoa pinkeenä, tai niin, miten se niin. Meni? Joo. Kyllä, mutta joo. Iläkettä odotellessa. Iläkettä odotellessa. Palaa kangurista. No niin. Mutta siellä on hyvin mennyt. Joo, kyllä ainakin tähän asti. Mutta on tässä tullut vähän pientä työtapaturmaa. Oho, katos vaan. Mitä tapahtuu? Näytä vähän kameralle tuossa lähempänä. Ja mä tiedän, näkeekö tuo kukaan, mutta siinä joo, etusormella joo, tähän vasempaan etusormeen tuli tämmöinen pieni, tai niinkään pieni, mutta semmoinen kohtuusyvä haava, vekki. Mä verin rälläkällä tuossa. Jyrsit sormen pois. Sano nyt Jyrsin, niin joo, on iloinen. Ei nyt ihan nyt siis joo. Mitä ihmettä? Siis sä taltes vai mitä sinä tapahtuu? Ihan vahingossa meni ajatuksella, kun mun piti jotain katkaista. Ai saatana. Mitä sä katkasit? Siis ihan levyä katkasin siitä. Mä olin ihan ajatuksena, että tosta mä vedän, ja ei saatana, sinne se meni. Ei. Uhu. Sattuko? No ei se pahemmin, se vaan yhtäkkiä vaan meni siitä, että mulla oli kyllä onneksi hanska kädessä. Että huomasitko nopeatakin sitten, että nyt on sattunut sormeen, niin kuin että ei vaan hanska ollut, vai lensikö vertaja ja kaikkea? Kerro nyt kaikki. Kerro. No siis se meni sillä tavalla, että kun no, kyllä sitä verta tuli, mutta ei sitä nyt tullut niin kuin elokuvissa vaan. Mä vaan sitten äkkiä menin vesihanan alle ja vähän putsasin sitä ja painetta siihen vaan. Ja sitten työjohtaja sanoi, että käy nyt siellä terveyskeskuksessa, niin sitten on laittu 3 tikkiä siihen. Okei, no niin. Ja saikkua puoli vuotta? Saikkua puoli. Ei, kun mä olin viime viikon, olin saikulla. Okei, no niin. Hänen takia? Hänen sormen takia, niin. No niin. Onko siihen nyt pistetty jotain vai? Ei, ne on otettu jo ne tikit, ne otettiin maanantaina pois nämä. Joo. Tämä on vähän jäykkä nyt tämä sormi. Hyvin, sä nyt sitä siinä sormeilet. Joo, kun mä oon tässä päivittäin yrittänyt vähän reenauttaa. Aivan. Nivele, tai tämä toimii. Että. No niin, kyllä siitä lähtee. Kyllähän ne sormet voi mennä poikkikin jopa, jos näkkiä korjataan, niin ne kyllä pystyy ihan korjaamaankin siis.
Niin. Olisit nyt pistänyt koko sormen, siitä menee vaan niin, joo. Kokeilulta se tuntuu. Niin. Sattuuko sitten? Joona on ihan pettynyt, kun ei sattunut yhtään enempää sen takia. Se. No ei se ehtinyt tuntua sillä lailla, kun se meni niin äkkiä, että joo. Ei siinä paljon ehdi tuntee mitään, mutta... Pekka on kyllä monen suomalainen mies, ei se tuommoista pikkuset laittaa. Ei. Edes terkkarilla olisi mennyt, mutta johtaja pakotti. Niin, mä olisin vaan kauhean laastari tupolla. Nyt käymään siihen terveyskeskukseen. Joo. No mitäs Anttu, onko sua sattunut viime aikoina? Et viime aikoina on sattunut, mutta kyllä mäkin olen puukolla. Mä olin tuolla Aamulehdellä siellä lehtipainolla töissä, niin mä olisin. Pekkakin oli siellä mukana. Joku jaa, sä puhut nyt menneestä. Menneestä, niin en mä nyt ole tosiaan. Niin. En menneestä, siellä oltiin työharjoittelussa, niin mäkin avasin tota, mikä se on toi, mitä ne on ne lehtirinkulat, mitä ne on, sanon nyt. Siis nämä paperirullat. Paperirullat, niin avasin sitä rullaa siinä, niin sitten puukolla sitten vedin sormeni. Mä en muista, se oli jompikumpi nimetön se oli, mutta kuitenkin niin. Joo. Mä en muista kumpaan, että jos... Et jokaisella aikuisella miehellä pitää olla, en muista kumpi nimetön se oli, mutta siinä pitää olla toi arpi. Että sitten tietää, että on tehnyt töitä. No vaan mulla. Että niin kuin, mutta joo. Mun kädet on niin silkkiset, kun mä en ole tehnyt oikeita töitä ikinä. Niin. Älä nyt noin sano. Tässä säkin näiden kanssa äityt tässä vartinaan, niin kyllä puoli tuntia, kaksi tuntia täällä koko päivän näiden kanssa paininut. Niin, aina pitää ottaa vapaa päivä niin, töistä siksi, että pystyy tekemään podcastia. Kyllä, ei sen takia ei tätä kaikki pysty tekemään. Ei pystykään, ei pysty. Mutta joo, ei mulle kuulu ihan hyvää. Auto toimii. Joo, joo. Mä sanon sitten, kun mä oon käynyt siellä katsastuksessa, niin mitä kaikkea ne sanoo. Mä voin vaikka tuoda sen lapun tänne näytille sitten, että mitä kaikkea no niin, sieltä hyvä. Löytyy. Joo. Mutta siellä on siis varmaan pohjassa just jotain vauriota ja sitten tosiaan mä oon mennyt liian lähelle jotain lumipenkkaa sitten, kun mä haluan mennä autolla tuohon laatikolle, niin sitten siinä ei ole tehty kunnon lumitöitä, niin sitten vähän siellä on toi auton maski saanut osumaa. Joo. Mutta muuten ihan hyvää kuuluu. No hyvä. Mutta mitäs Joonalle kuuluu? Mullakin kuuluu ihan hyvä. Me ei muuten viimeksi puhuttu tästä huoneesta. Täällä on vähän järjestys muuttunut. Mm. Täällä on meillä ollut vähän muuttohommiakin tässä. Tyttöystäväni on muuttanut tänne. Pekka. Joo. No niin. Se oli vaan, sä osoitat tässä Pekkaa päin. Mä niin kuin näytin tuonne vähän niin tuonne. Ohitte Pekan. No oikeasti todellinen syyhän, miksi tämän mun työhuoneen järjestössä vaihdettiin, oli se, että me saatiin tämä on-air-kyltti vähän paremmin näkyviin. Tosin nyt mä saatan olla tässä vähän sen tiellä, mikkikin on ehkä tiellä. Eli täytyy varmaan taas järjestystä vaihtaa taas, mutta... Niin, kaikki menee ihan uusiksi. No, kameroitakin täytyy vähän tässä säädellä koko ajan. Semmoisia hommia tässä nyt on ollut vähän muuteltu ja sitten töitä ja sellaista. Muut ovat hiihtolomalla töissä, mä olen töissä, koska lomia ei ole kertynyt vielä. Niin, niin just. Ei ole hiihtolomaa tai talvilomaa, kun sitä mitäs sanotaan. Mitäs sä siellä nyt sit pystyt tekemään? Mä teen siellä ihan omia hommiani, jatkan siellä niitä, että niitä siellä riittää. Mutta okay. Pyöritän koko puljua perkele. No ei niin. Ihan, mutta... Hyvä, mahtavaa. Ei ole semmoinen superkiire koko ajan, niin ei ole ihan semmoinen loppuunpalamisen riski niin suuri kuin ehkä tuossa, kun oli friikkuna, niin jotenkin oli niin pitkiä päiviä koko ajan kaikkea. Että... Ai. Ihan kiva. Jaksaksä Joona nyt hyvin? Onko sulla kaikki ok? Kaikki on ihan ok. Anton on niin huolissa. Pekka ei. Pekka ei kiinnosta. Ei, Pekka ei vaan kiinnosta. Tuommoiset henkiset rasittumiset ja paskan väliin. Mitä semmoiset on? Ei. Mutta mitäs nyt tässä tänään puhuttaisiin, niin olisi musta ollut puhetta, että puhuttaisiin näistä tämmöisestä kuin urheilu. Joo, pistin tuossa rekkiä päälle kamerassa ja kysyin, että niin mistä me tehdään kästiä nyt tällä kertaa. Okei, urheilu. Niin. Näin hyvin me valmistaudutaan näihin. Ei se mitään. No niin, no siis Pekka nyt jotain oli viikko sitten sanonut, että pitäisikö sanonut, tehdä se urheilukästi, mutta joo, ei nyt sen ihmeellisemmin tässä ole tätä suunniteltu, että katsoa, mihinkä tämä meidät vie nyt tällä kertaa. Kysyttiin myös meidän virallisessa Dorkakästi-ryhmässä Facebookissa, käykää muuten liittymässä, se on sellainen virallinen Inside salaperäinen myhkänen ryhmä, no ei se mikään myhkänen on, mutta ryhmä, niin käykää liittymässä sinne, siellä tulee kaikkea inside-juttua.
Wow. Käykää siellä liittymässä linkki. Jos katsotte YouTubesta tätä nyt, niin linkki on tuolla alhaalla kuvauksessa. Ja myös jos haluatte mennä äänellä kuuntelemaan tätä meidän jaksoa ja muita jaksoja, niin linkit löytyy alhaalta. Soundcloudit ja kaikki, kiekut ja kaikki. Kiekukaita. You name it. Yeah. It's there. Pick your favorite and listen now. Joo, sä sait nyt sen ulos sun systeemistä. Joo, mä sitten sanon heti taas alkuun, että muistakaa ne audioversiotkin. Ei no, tarvitse katsoa kuvalla koko ajan. Siellä se, mutta ei, hei. Mutta joku saattaa vaikka pelata jotain peliä ja kuunnella meitä tai laittaa toiselle näytölle videon. Mm. Mä oon kuullut, että jotkut tekee tämmöistä. Joo, ei kun se on hyvä justiin, sitten, kun ei tätä nyt välttämättä tarvitse katsella koko aikaa. Sitten pistää taustalle pyörimään. Niin, just näin. Toimii oikein hyvin. Pelaa jotain vaikka rekkapeliä tai lentelypeliä, missä ei tarvitse oikeasti koko ajan katsella. Niin, sillä lailla. Autopilotti päälle ja sitten. Tai jotain vuoropohjaista strategiapeliä vaikka, niin se on oikein niin, hyvä. Niin, sekin varmaan saa odotella välillä jotain. Niin, ja sitten, että ei nyt tarvitse sitten ihan niin intensiivisesti silleen, niin kun se niin, nyt on vuoropohjaista, niin. Niin sitten sä voit, no niin, mä liikutan ton tonne, ja sitten okei, Joona niin ilmeilee just. Nyt tuommoista tuossa. Aivan. Ja näin, niin, mutta joo. Mutta urheilu. Tässä oli tuommoiset kuin öljympialaiset tuossa justiinsa tuolla Koreassa. Että tuliko teidän katsottua yhtään? Kyllä, tuli kyllä, katsottua. Kyllä, kyllä tuli katsottua. Ainakin just tämä Iivo Niskanen tuli Iivo katsottua. Niskanen. Ja. Katoit sen livenä vai? Joo. Joo, miten, niin, no siis jo, miten se nyt livenä, tai kyllä se nyt livenä, totta kai se nyt livenä sieltä tulee suoraan. Mihin aikaan aamulla yöllä se tuli? Vai, en niin, tiedä. Siis Suomen aikaan aamulla, mikä se alkoi 8:00 vai 7:00, okay. Mutta siis, niin. Joo, katoin sen, en mä nyt ihan heti alusta, mutta siitä kuitenkin. Mm. Mahtavaa, mä olit katsomassa. No, millainen se oli? Mä en ole nähnyt sitä ollenkaan, niin oliko huikea? No se oli ihan huikea, joo, sitten siinä loppu. Kilometrissä siinä, kun se Iivo ohittaa sen venäläisen siitä, se teki oikein taktisen siinä. Wow. Kun se hiihti se just se venäläinen, tai ne vähän vuorotteli siinä, että ensin Iivo hiihti ja sitten venäläinen tuli sitten siihen ja sitten taas tietysti viimetteeksi Iivo ohitti sen siinä ja otti kauhean loppuspurtia. Kulta tuli. Hyvä Iivo. Hyvä, hyvä. Mahtavaa. Ja venäläinen ei ottanut pipoa pois, kun maamelaulu soi siellä palkintojen jaossa. Oli epäkunnioittavaa käytöstä. Aha, se oli huono juttu, okei. Joo. Okei, no. Olihan se vähän. No. Mutta kun se syytti siitä, sehän sanoi, että Iivo kuulemma huijasi sillä tavalla, että se puuskutti niin paljon, että vaikutti niin hengästyneen oloselta. Niin, siis tämä oli tämä venäläisen. Ah, siis venäläinen ei ottanut pipoa pois, kun tuli Suomen maailman niin, niin, ah, okei, kyllä, mä ajattelin, että Iivo ei ottanut, mutta mä ajattelin, että sillä, okay. Venäläinen ei ottanut, että venäläinen just sanoi, että tämä Iivo jotenkin oli puuskuttanut siinä niin paljon, että vaikutti väsyneemmältä, okay. Mitä oli, koska sitten kun Iivo lähti, niin sittenhän se lähti, että niin. Venäläinen varmaan ajatteli mukamassa, että nyt mä tästä, kohta mä lähden vasta ohi, niin. Mutta nämä on näitä selityksiä. Ei mitään, hyvä Iivo. Hyvä, hyvä. Ja kaikki muutkin suomalaisurheilijat, mitä siellä tuli paljon mitalla ja näin hienoja suorituksia. Joo. Bronssia tuli ja tuliko siellä hopeisia? Joo, toi justiinsa tämä Krista Pärmäkoski, niin se veti sitten sen naisten 30, tuli hopeille siinä sitten. Mutta. Mitäs toi Joona olympialaisista? Sä tuliko seurattua niin kuin intensiivisesti vai vähän sitä, mitä kiinnosti ja vai miten kerkes vai mitenkä? Joo, kyllä minä kattelin siis aina vähän sieltä täältä. Ja varsinkin tuota jääkiekkoa kun tuli katsottua. Että, joo, no se vähän mua harmittaakin, kun mun ei tullut sitä katsottua juuri ollenkaan, että ihan muutama peli tuli niin kuin miehiltä ja naisilta katsottua. Joo. Ja olisi ollut kiva kyllä nähdä tämä Saksan meininki siellä pudotuspeleissä sitten. Että niin. Niinpä. Vähän en jaksanut herätä katsomaan sitä finaalipeliä. Jotenkin vähän sitten unohtukin se siinä ja olisi tehnyt vähän mieli katsoa se, kun se tuli aamulla aikaisin. Ja sehän oli ihan huikea siis tämä Saksa finaalissa. Et ikinä ei ole ollut MMS tai näin, että joo, olympialaiset vielä. Niin. Katoin kyllä koostetta siitä pelistä ja oli kyllä tosi viihdyttävä peli, tosi sille, niin kun, että sehän meni vielä jatkoajallekin ja kaikkea, että ihan käsittämätön. Joo, ja siis kaikkihan niiden nämä pudotuspelit oli aika lailla niin kuin aina vaan, niin kuin se oli sitä,
jatkoajalla tai sitten voittivat yhdellä maalilla vaan tai näin, menikö ihan rankkareihinkin joskus vähän tämmöistä, niin kyllä. Ihan hullu mahtavaa ja tollain, että varmasti harmitti heitä sitten, kun hävisivät finaalissa, mutta me sai hopeeta, niin ihan supermahtavaa. Suomi ei sitten saanut mitään. Ei me päästy pronssiotteluun. Eipä niin. Niin kuin Suomen joukkue. Naiset voitti pronssia, mikä niin. Oli loistavaa ja mikä on heillä ollutkin tasona nyt sitten niin kuin aika pitkään, mitä tuossa katselin vähän tilastoja. Niin. Joo, Suomen naisjääkiekkoilu tai joukkue on nyt ollut ihan kovassa nosteessa ja nousussa muutenkin sillä tavalla. Ja ensi vuonna on kisat, MM-kisat Suomessa. Seuraavana vuonna vai? Joo, ensi vuonna tosiaan. No, mitä missä tänä vuonna? Se siis tänä vuonna ei ole, koska oli tämä olympialaisten iso. Okei, mä en tiennyt tätä. Mä olin jo houttelemassa, että kohta ne MMM-mätkin tulee. Voi perse. Niitä ei tullut tänä vuonna. Ja just sekin ihan hullua miettiä, että se missä mäkin olin siellä Montrealissa, se U20 silloin toissa jouluna, ne kisat, U20 MM-kisat, jääkiekko, niin siellähän Suomella meni tosi huonosti ja Suomihan joutui siihen karsintasarjaan siihen peliin, oliko se muistaakseni Latvia vastaan. Eli molemmat oli niinku jumpoja siinä turnauksessa, niin silloin joutuu karsintasarjaan ja eli kaksi huonointa pelaa keskenään ja toinen putoaa sitten niinku pykälää alemmalle tasolle. Ja olisi se nyt ollut ihan käsittämätöntä, että Suomi, kuka voitti silloin edellisvuonna, eli 2015, niin 2016 olisi, tai siis joutukin karsintasarjaan. Mm. Tämä oli aika monen katastrofi siinä mielessä, mutta ei onneksi joutunut sitten sinne putoamaan sinne alemmalle tasolle, koska siellä olisi sitten ollut tyyliin jotain Afrikkaa ja niin, tämmöistä sitten vastassa. Vasko vielä siinä, mutta sitten olisi ollut just näitä tämmöisiä Puolan joukkuja, Iso-Britannia ja tämmöisiä jotain, joo kyllä. Mikä nyt ei nykyään ole kyllä ollut mitenkään noissa. Ja kisat olisi ollut just jossain ihmeen. Niin. Jossain Espanjassa tai jotain tämmöistä. Joo. Joku ihan elämä. Joo. Mutta entä muuten, mitäs tuolla olympialaisissa, olisiko siellä sitten muuta teillä? Katsotaanko nämä meidän, mitä listit mulla oli tässä auki? Anna tulla. No, anna tulla. Eli yksi kultahan tuli Iivo Niskanen. Se oli mistä niin tarkalleen? Maastohiihto. Joo, täällä oli tämä 50 kilometrin kuninkuushiihto. Juuri se 50. No ne on sitten parhaimmista parhaat, eikö niin? Kun sen voittaa, niin se on kaikista paras hiihtäjä. Joo, maailman. Se on miesten mies. Miesten mies. Vähän niin kuin toiminen kissakin. Niin sitten oli lisää näitä hiihtohommia naisten 30 kilometri perinteinen Pärmäkoski ja yhdistelmähiihdosta myös Pärmäkoski. Joo, se oli siis hopeaa ja pronssia näistä. Ja sitten Pärmäkoski otti myös naisten 10 vapaa hiihtotyyli. Siitä pronssia myös. No sehän toi Pärmäkoski otti siis 3 mitalia, kun Suomi sai 6 yhteensä, niin puolet oli yhdeltä, että sitä voi miettiä jokainen kotonaansa. Miettikää nyt. Niin. Sitten Enni Rukajärvi otti lumilautailusta pronssia, slopestylesta. Senkin mä kattelin. Katoit senkin? Joo. Sitten tosiaan jääkiekko naisten pronssi. En mä sitä naisten pronssia, mutta just tämä Rukajärvi. Slopestyle. Hienoja pyörähdyksiä siellä. Mitä ne tekee? Mä en tiedä. Onko se laskua vai sitten jotain tämmöistä? En mä tiedä. Siis se vaan tulee sieltä jostain ylhäältä sieltä lähtökopista sieltä. Ja sitten se tekee temppuja. Siinä niin, temppuja. Otan myös. Niillä on niin hienot nimet niillä tempuilla, kun ne menee niistä hyppyreistä ja tämmöisistä. Ja niitäkin on ihan semmoisia huipputyyppejä siinä slopestylessa niin kuin maailmassa ja Suomessakin, ketkä ei halua osallistua olympialaisiin, koska ne jotenkin ei tykkää siitä, että se on sellainen kilpailullinen. Mm. Että ne pitää sitä vähän semmoisena NS-taidelajina, niin koska just. Siinä on temppuja ja kaikkea, että sitä ei niin kuin muka pystyisi niin sanoa, että kuka on paras. Niin. Mutta että se on ihan vähän mielipidekysymys. Joo. Ja tykkäisivät, että se olisi vähän semmoinen underground juttu ja tämmöinen. Niin ehkä vähän siinä on vastakulttuuria. Ehkä vähän sekin on siinä että siitä kun tullut nyt liian mainstreamiästä, kun se on olympialaisissa.
muistaakseni nyt oli Sotsissa taisi olla vasta ensimmäistä kertaa ollut slopestyle. Joo, ihan uusi joo. juttu se nyt on, että joo. olisiko nyt viimeksi ollut sitä ekaa kertaa. Joo, kyllä. Mm-hmm. Mutta ihan kiva laji, silleen mielenkiintoinen. Ei kun joo, toi on kiva, kun on erilaista. Mm-hmm. Mitä me katteltiin tuossa, siis tätä tämmöistä perkeleen kelkalalaskua jää, mikä se nyt on joo, semmoisesta. Joo, sitä tuli koko ajan, kun laittoi telkkari päälle, niin koko ajan ne sammalla veti sen yötä päivää. Välillä mennään jalateilla, välillä mennään päädellä niin. ja ihan hullua touhua. Niin no. No, on jännä, kun ne työntää sen kelkan sinne vauhtiin ja sitten ne hyppää sinne, missä on jännästi. Menee siihen. Sen leffan, se oli joku, että jamaikalaisetkin, perustui tosi tapahtumiin, jamaikalainen tämmöinen tiimi, mikä... Mm. Mikä sitten, menikö ne olympialaisia ihan vai mikä siinä oli? Musta se leffa ihan oikein, mutta siis se taitaa olla ihan tosi tarinoihin perustuva. Mm, okei, okay. Muistatko nimeä? En muista. Joo, mäkin tuli vaan mieleen. Joo, joo. Mäkin näin jotain tämmöistä, mun mielestä se taas oli ihan dokumentti tämmöisistä, mä en muista mistä Afrikan maasta, mutta kuitenkin niin ne teki formulaa, niin kuin yritti tehdä formula-autoa, että ne pääsisi johonkin kisoihin ja tämmöistä, niin sekin oli tosi jännä. Mistä muuta voisi vaikka siirtyä formuloihin, kun se oli meidän semmoinen juttu, mitä mä muistan lapsena katsoen, niin hirveästi isän kanssa katteltiin aina, ja joka, tuliko nyt aina sunnuntaisin vai mitä ne kisat, niin siellä kyllä aina. Mutta mä sanon vielä tuota olympialaisista, että meni kyllä ihan huonosti siis silleen Suomella. Sun mielestä se meni huonosti Suomella? No okei, silleen, palataan olympialaisiin vielä sen hetki, niin. Niin. Siis on siis sillä lailla mun mielestä huono, niin kun mäkin hyppykin, niin oikeasti Suomessa niin kuin ihan no, mietin, siellä katastrofaalinen tilanne. Ja kaikki se vanha Janne Ahonen. Ja... niin, mutta missä on kaikki uudet nuoret? Ja... Niin, tarvis missä ovat uudet lupaukset, missä olette? Niin. Hyvä jääkiekko. Niin, ja just se, että Norjalla, tuossa vieressä on Norja, niin se kuitenkin 39 mitalia ja Ruotsi. 14 mitalia. Ruotsilla 7 kultaa, 6 hopeata, 1 pronssi, Norjalla 14 kultaa, 14 hopeata, 11 pronssia. Sitten Suomi siinä, piskuinen Suomi, 1 kulta, 1 hopea, 4 pronssia. Silleen, niin kuin, miksi tämä kontrasti on niin iso? Paljon väkeä Norjassa. Urheilun asiantuntija Anton Mäkelä, ole hyvä. Paljon Norjassa on väkeä, väkiluku Norjassa. Aika paljon. Meinaan, kun Ruotsissa nyt ainakin on enemmän väkeä, niin se nyt kertoo sitten myös sen, että sitten sieltä myös tulee isompi se volyymi sitten. Mistä... 5,2 miljoonaa olisi. 5,2. No se joo. on aika lailla samankokoinen kuin Suomi niin. sitten. Että... Eikä me voida aina vedota siihen Ruotsin tilanteessakaan. Niin. Siellä on enemmän porukkaa. Mutta... No niin, se on totta. Se on totta, mutta ei ehkä aina voi kaiken ehkä jossain markkinataloudessa voi verrata siihen, että siellä on aina, markkinat on aina 1,5-kertaiset sitten elokuvia tai pelejä tai mitä vaan, mutta, mutta miksi urheilussakin? Miksi ne saatana voittaa aina? Sä oot vihanen nyt. Niin. Mutta jo, ne, ja, mutta meanwhile toi, in Sweden. Joo, tota noin, niin, mutta sun mielestä se meni tosiaan niin kuin, siis tosi niin kuin ihan suorastaan. Tota, varsinkin Norja, että ihan, minkä helvetin takia sekin aina no, voittaa. Siellä on ollut niin. hyvät huulirasvat. No niin. Lähtee. Jumalauta. Nyt lähtee Pekka. Nyt niin. Anna tulla. Märkele. Kerro meille, mitä se Norja teki? Käytti hän niin vitusti sitä uusi. Se voi olla. Siis no, joka tiedä, helvetin niin. lajissahan käytetään siis tälleen, mutta sitten se on vaan, että tota, niin kuin... Mutta miksi on aina se Norja, joka voittaa niin kuin just niin. näissä? Niin, kyllähän noi kaikki... saakelin kerta. Kaikki talvilajit, niin kyllähän siellä ollaan aina niin hiihtämässä siellä Norjalla, Norja. Niin. Miksi? Oi miksi? Mutta se on jotenkin... Se on se hiihtokulttuuri jotenkin niin erilainen kuitenkin, ja jotenkin se... Ota aina kyllä siis, käyttää. No, joo, sitäkin totta kai, mutta siis jotenkin se, et, no raha nyt ratkaisee varmasti tosi paljon. Mm. Toki Suomessa on pienemmät kaikki rahat ja vähemmän on valmentajia ja kaikkea, että Norjassa nyt on henkilökohtaiset hiihtovalmentajat kaikilla tyyliin, no ei nyt kaikilla, jokaisella siis ihmisellä. Mutta siis jotka nyt on, no vähän, näillä kaikilla, kukka nyt siellä on voittanut ja näin. Niin. Kyllä, ilman muuta. Et Suomessa niin kuin on semmoinen seurameininki varmaan enempi, että seuroit, niin niillä on omat valmentajat ja sitten on päävalmentaja erikseen. Mutta se on mun mielestä paljon siitä kiinni. Pitäisi saada varmaan vähän enemmän rahaa jostain noille suomalaisillekin urheilijoille, mutta ei se nyt rahastakaan täysin ole kiinni. Niin ja kai se on, kun noilla, just näillä huippu- ja nimenomaan ammattiurheilijoilla, kun toi niiden palkatkin, niin se
ei niillä paljon niin kuin elä, ainakaan täällä Suomessa. Että, no sehän on kans niin, yksi varsinkin. Ei ole sitten varaa välttämättä niin kuin reenata sitten niin kuin täyspäiväisesti. Että, ei voi keskittyä vaan sitten siihen niin, lajiin, mitä nyt on tekemässäkään. Niin, niin kuin, joo, täyspäiväisesti keskittyä siihen lajiin, että sitähän se menestyskin voisikin ehkä oikia. Se on totta. Että pitäisi, sitten ne joutuu menemään oikeisiin töihin. Niin, mutta sitten taas niin kuin just jännä toikin, että vaikka just nämä jääkiekkonaiset valittaa, lainausmerkillä valittaa, mutta siis sillä lailla, että kun ei, Suomessa ei voi olla jääkiekon ammattilainen ja nainen, niin ei voikaan olla, että Ruotsissa voit olla, mutta pitää olla niin kuin jossain oikeassakin töissä sitten, että mä tavallaan ymmärrän sen, mutta toisaalta niin kuin se vaan johtuu vähän siitäkin, kun ne ihmiset tuu kattoo niitä naisten pelejä, että niistä pitäisi tehdä sitten semmoinen miljoona business, mitä toi miesten jääkiekko on Suomessakin. Ja on Aarikyltti lähti. Emme ole enää rakennuksessa. Kissa ei tykännyt. Dorka Cast left the building. Joo. Mutta nämä on vähän vaikeita asioita. On joo. Raha nyt ainakin ratkaisisi vähän, mutta. Niin olisi kiva nähdä, kyllä on näköisiä tilastoja taas, että että paljon sitten Ruotsi nyt esimerkiksi pistää, no perkele, missä nyt voitti kultaa ja me ei sitten pärjätty ja tälleen, niin paljon ne pistää jääkiekkoon rahaa ja näin, niin sitten, että kuinka paljon enemmän ja kyllä näin sitten, mutta. Meanwhile in Sweden. Niin, ehkä se on siitä. Ne on niin rentoja ja niillä. Ne vaan pomppii trampoliinilla niin, ja välillä vähän pelaa jääkiekkoa. Niin sitten. Siitä se on kiinni. Se on sittenkin. Ne ei ollut sodassakaan. Meinasin heittää tuon läpän kanssa, että kuule, ne oli siellä hiihtämässä ja pompottelemassa palloja. Palloja ja sitten pomppi trampoliinille. Väkihyppyä harrasti ja jääkiekkoa, kun me siellä viestettiin Venäjän tuleminen tänne perkele. Niin. Menkää katsoa elokuvat, niin tiedätte, mitä niin tapahtuu. Niin. Nyt voidaan mennä formuloihin. Nyt on saatu tämä. Kiitos, Rekka. Purettua niskalta päältä. En minä tiedä. Näin äänitehostelee muiden aasinsiltojen kautta. Hyvä soundbite. Tämä on ehkä vähän niin kuin jopa turha kysymys, mutta oletteko koskaan käynyt katsomassa formuloita? En. Ei ole kyllä. Oletteko te mitään tämmöistä jotain vaikka. Paitsi telkkarista. Oletteko te mitään näitä jotain. Vuoden pitsi. Minä sanon mäkilähtökilpailu, mutta se vittu semmoinen. Nämä vauhtia ajoittaa vaan mitä ne on, kun ne lähtee ne saatanamoisilla autoilla. En ole kyllä. Se nopeuskilpailu, mitä ne on, se on semmoinen. Ne menee sillä drag-autoilla siellä. En ole niin kyllä. Sä tarkoitat toi. Joo, niin. Meni ihan kielen päässä taas. Starttikilpailu, mitä niin, se on siis tää, no, kyllä se tulee tässä jossain vaiheessa sen toi. Ei. Niin. Kyllä. Mikä niin tässä tämmöisessä varsinkin silloin pienenä muistan katsella, niin miksi näissä saatanan autoilla. Kiihdytysajot. Niin. Kiitos. Se on just se. Se on just se. Just se. Hyvä me. Mikä näissä kiinnostaa tämmöisissä helvetin kova-äänisissä autoista, nytkaan voisi sanoa formula-autoja, niin ja sitten niillä ei voi ajaa edes tuolla missään en tiedä Suomen maanteilla, kun ei siellä nyt on pelkkiä monttuja vaan, niin mutta se ei sitä tuli katsottua hirveästi muista. Mika Häkkinen. Joo. Mika. Jos ei se oli mun Matti Kyllönen imitaatio. Joo. Mika. Hitsi, mä en edes muista oikein Matti Kyllöstä. Ja sekin oli niin surullista sitten, kun se lähti pois. Niin oli. Sitten oli ihan outoa, kun se ei ollut. Mitä hittoa. Jep. Oliko sillä JJ-lehto siellä aina sitten kommentaattorina, vaan mikä värimies se nyt olikaan asiantuntija. En oliko se joku toinen? Ai siis Matti Kyllösen. Oli siellä varmaan niitä jotain oikeatakin kuskeja, mutta siellä oli siis toi Mustakari. Niin olikin. Niin olikin. Sehän oli siellä aina kommentoimassa. No, mutta joo, formuloita kyllä muistan kanssa, että katteltiin pienenä aina tosi paljon. Että se oli varmaan just tämä Mika Häkkinen, niin se jotenkin oli. En mä tiedä. Se oli jotenkin enemmän haipeissaan kuin nykyään formulat. Niin, onko Kovalainen ja kuka se toinen kaveri siellä nyt on? Räikkönen. Joo, no sekin joo, mutta seikö se on jo, sehän kävi jotain ralliakin ajamassa välillä ja jotain tämmöistä. Niinhän ne aina vähän käy jotain muutakin kokeilemassa, kun ehtii välillä tuolla Kangasella vähän
vähän tuolla baarissa käy pyörimässä ja sitten. Niin. Joo. Vesa Toskalan kanssa. Eiköhän sekin siellä jossain Espanjassa ole vai missä se asuu nykyään. Että niin. Jossain niin. Huvipurrella, kun nehän, ne taas sitten saakin aika paljon rahaa. Se on muuten ihan, saa ihan hulluna. Joo, kun se on ihan hullua touhua, koska niin kuin, kuinka moni formulakuskikin on kuollut, niin, niin. On aina niin semmoisia jostain pikkujutusta kiinni. Kyllä. Villeneuve. Joo. Schumacher. Schumacher. Pari kello. Kello. Pari kello, joo. Pari kello. Pari kello. Ne oli hienoja nämä niin nimet. Ne oli kyllä niin hieno just tämä pari kello. Jacques Villeneuve. Joo. Panis. Niin. Oliver Panis. Nurmikolla. Sitten, mitä sitten? Formula. Vieläkö? Mitä? Myöntäkää. Formula. Katoiko sen formuloita? Kyllä, niitä tuli aina vilaukselta katsottu. Että. Niin, niin että sillä ei seurannut niin kuin koko kisaa vaikka tai jotain. En mä se ihan niin ollut vielä, tai ei niin ollut mielenkiinto jakso katsella sitä, mutta aina vähän aikaa ja sitten jää. Ääni pois. Mm. Tuliko sun nuorempana katsottua urheilua? No ei nyt ihan ehkä sillä lailla. Ehkä kerennykseen urheili itse. Mm. Niin. SM-tason uimari on studiossa. Mm. Joo. Yle urheilun asiantuntija Pekka Kari. Kiitos. Joo. Äkäs nyt nauhoittaa. Tulee kaapista olla se yksi uimari. Kuka uimari? Se yksi uimari tuli silloin joskus. Pari vuotta sitten tätä jätetään. Kukahan se nyt taas oli? Ei muista. Ei muista. Pekka okay, ei ollut mun seurassa. Ei ollut mun, ei niin, ei ollut mun seurassa, jumman kautta. No niin. Semmoista. Ootko käynyt nyt muuta uimassa viime aikoina? No en ole nyt viime aikoina, että on vähän jäänyt, kun on töitä. Töitä on ollut, niin ei oikein jaksanut lehtiä, mutta ehkä tästä joku päivä. Saa taas motivaatiota. Mm. Sitten kesällä järvessä. Silloin viimeistään. Meet koko kesälomassa järveä ympäri siellä. Mm. Jos nyt saisi jotain, tai jos nyt pääsee kesälomalle kattoo nyt. Niin, on kattoo, miten ne kertyy sitten nuo lomapäivät. Mutta toi, mitä nuorena kattoo, niin mäkihyppy oli kanssa. Jos on joskus 15 vuotta sitten, niin niitä kyllä katsottiin paljon. Just jotain Janne Ahosta niin. Ja näitä. Ketä muita tuommoisia vanhempia siellä sitten pyöri vai muistatko? Mä tiedän niitä, muistaakin niitä suomalaisia. Oliko siellä sitten ketään muuta kuin Nykänen? Niin, on Nykänen se tietysti. Se on ikivanha. Se on taas jo niin sieltä 80-luvun lopulta. Niin, se on vähän liian vanha meille. Ainakin tuosta, mikä tämä on, yhdistetty miehistä, niin mikäs tämä nyt yksi oli? Taas kuolemaksi muista. Mm-hmm. Mikä Samppalajune? Niin. No. Joo. Ja kuuntelijat voi kommentoida omia nuoruuden urheilun hetkiä, mitä te olette kattonut, ja lajeja. Kyllä. Mut joo. Tuli Samppala, just se muuten kävi meillä yläasteella oikein näyttäytymässä. Aha. Puhumassa teille urheilusta vai? Joo. Cool. Se oli niin kuin sillain, Samppala juuresta sillain, jos voi sanoa semmoinen live-kokemus, kosketus. Oho, kosketus. Koskettiko Samppala Junen sinua? Ei fyysisesti, mutta henkisesti. Tuosta tuli videon otsikko. Niin. Koskettiko Samppalajunen Pekka? Myöntäkää. Kiitos. Myöntäkää. Kyllä koski. Kyllä piste, koski. Piste. Joo, kyllä koski. Nyt puhuu Pekka. Joo, ainakin siis joo, kävi niinku vierailulla siellä ja vähän puhui. Joo, mä oon yhdistetty mies, joo, mä kävin vähän hyppäämässä, joo, jee. Ja lähti menee. Jee. Tää Pekka kosketti sua. Wow. Minkä ikäinen on? Oliko tämä ala vai yläasteella? Yläasteella. Okei, okay. Wow. Mitä mä olin? 14. Wow. Joo, just näin. Wow. Saa enää niin korkealle, kun on jo mennyt se vai? Voi voi. Mikä vai? Mikä vai? Nytko on mennyt, okei. Okay. Lapsuus. Joo. Ei, no niin. Se ei mene koskaan. Meiltä ei, ainakaan. Me vieläkin puhutaan ei, näistä vanhoista jutuista. Meille takerrutaan kiinni näihin lapsuuden muistoihin niin, että me ollaan vielä 50-vuotiaana ainakin täällä höpöttämässä teille ja meille ja toisille. Meidän nostalgisista. Tai muuten kiinnostavasta aiheesta. Joo, nää on kuunnellut. Mä oon nyt tuolla noppiin, kun meillä on nyt jo, onko tää 14 kästi vai monet 15? 14 kästi. En mä muista enää. Kyllä tää tästä. Kyllä se tästä. Joo. Tulee Lentomäki. Lentomäki. Se oli kummeli se oli sketsistä. Eikö mankeli? Mankelista. Okei.
Eikö se ollut? Se on se Heikki Silvenoinen siinä ja sitten se vaimo on raskaana. Ja... Niin olikin. Ja sitten sieltä kaverit tuli sitten ja sinne, kun tyyli, se oli menossa synnyttää tyyliin. Synnyttää, tyyli. Ei pysty. Tulee lentopäki. Minä en sairaalaa tule. Siihen vedetään raja. Niin kuin, mä voin olla täällä kyllä sitten kun toi syntyy ja kaikki niin sairaalaan minä niin tule. Ne on kyllä hyviä kavalia, mutta hyviä. Oi toi putkas selkään. Luodaan munuaiseen. Trödöttää se rouvalla. Hervehän tässä. Pieniä haavoja näissä. Se on kyllä hyvä. Hei, mitäs muita noita nyt? Jääkiekko on... Murheilua. Murheilua, niin. Urheilu on yhtä murheilua. Pienempänä, mitä sieltä tuli silloin? Muistuu joku mieleen jotain tämmöisiä? Me olemme tästä puhuttu, mutta niin... Olemme puhuttu niistä 95-osasta ja noista, niin ei tarvi siitä. Okei, joo. No, mutta sieltä heti keksii, joo. Että mitä mä oon kysymässä. Että joo, ihan hyvä. Ei toisteta. Kuunnelkaa edellisiä kästejä. Niin on, siellä on ihan 95 kästi meillä. Että... Oi niin onkin. Siellä puhutaan ainakin. Hyvin mahdollista. Tuleeko teidän ylipäätään sitten aina katsottua noi jääkiekon MM-mät sitten, että joka vuosi silleen suhteellisen tarkasti? No, joo. Kyllä ne tulee katsottua. Että en ehkä niitä ihan alkusarjan pelejä, mutta viimeistään sitten niitä... välieriä ja niitä sitten, että... Okei. En tiedä, mulla on ollut kyllä aina tapana, että aina kaikki Suomen pelit, jos vaan mahdollista, niin katsoa. No kyllä mäkin, että jos, ei nyt haittaa, että jos vähän jää niitä ekoja pelejä katsomatta, mutta että... Jos nyt on Kazakstania vastaan, niin, niin voi olla, että jää niin. Katsomatta, tai Norjaa vastaan, no niin. Joo. Entäs nämä tämmöiset, kun on näitä Eurohockey-toureja, Karjalla turnauksia näitä, niin... En mä jotenkin tuntuu hölmältä. Mä en oikein ymmärtänyt, mikä juttu niissä on, mutta siis ne on varmaan siis... Ne on siellä joukkueet kisaa tosiaan vastaan niin kuin ihan MMS-säkin, että toisaalta. Se on niin hassua, että miksi nyt tarvii sitä tätä maailmanmestaruuskisaa katsoa, kun miksei sitten näitä. Samat joukkueet kuitenkin. Aika lailla. Paitsi Kanada ja USA. Niin ne tuu pilaa meidän leikkejä täällä. Niin. Onko käynyt katsomassa ikinä mitään... Tai oletteko käynyt katsomassa mitään urheilua livenä? Hiljaisuus. Joo, nämä on pikkusen käynyt kyllä katsomassa työnsä puolesta. No mä oon työnsä niin... puolesta, työnsä, työni puolesta joutunut aika paljon joo. Mutta ootko sitten ihan itse mennyt maksavaksi asiakkaaksi sitten katsomaan? Niin mikähän olisi viimeisin sitten, että olisi oikeasti maksanut lipun ja mennyt kattoon. Että... Siitä voi oikeasti olla kyllä aikaa. En muista kyllä ihan, että... Koska edes. Että en ole nyt tällä kaudella, on vähän pitänyt mennä katsoa niin kuin Tapparan peliäkin ihan mielenkiinnosta oikeasti. Nyt maksaa se lippu ja mennä katsomaan, mutta ei ole nyt tullut lähdettyä sitten. Olen katsonut ihan vaan ruudusta. On sulla ruutu plussa vai? Joo. En ole oikeastaan ikinä. Ikinä? Etkö ollut jääkiekkopelissä ikinä? No jos lasketaan koulujen väliset, niin... Niin tälleen, niin. No joo, aina kyllähän koulussa no, sitten ollut niin. Jotain tämmöisiä, niin sitten on nähnyt, mutta et ole tosiaan mennyt sitten mikään. En ole siis mikään näihin paikallis. No onko sä ottanut? Mikähän peli, se oli Ilves vastaan joku, mä en nyt muista, olisiko ollut HIFK ehkä, ja Ilves taisi jopa voittaa, eli sitten aika pitkä aika. mä oon käynyt katsomassa, mutta oli ihan tietysti aika pieni. Niin, joku 15 vuotta sitten tai jotain tyyliä. Jotain tämmöistä, mä olin siinä niin kuin ala-asteella vielä. Okei. Okay. Että. No perkele, meidän täytyy mennä. Niin. Paljon ne liput maksaa? Ai en ei mä tiedä Ei ne nyt paljon maksa silleen, että... Ei ne paljon maksa. Ja siellä on aina kaikkia tarjouksia ja kaikkia. Että... Mennään hakamettaan joku kerta. Mennään joku kertaan. Hakamettaan. Se on ihan kivaa. Joo, ihan kivaa. Se on ihan kivaa. Joo, on myyntipuhe. Se on ihan kivaa. Se on ihan kivaa. Mennään kyllä huutelemaan sitten, mennään sinne, kun ne kävelee sinne omaan erätauolle, sitten tuonne puukoppiin, niin huudellaan sieltä sitten näitä ainakin, että kyllä. Oliko se oma maali? Niin on. Shatanen kuin järe. Joo, mennään rekiin jotain. Se maalin ollut. Teikö se koskaan? Onko se koskaan tehnyt siellä repinyt maalia? Tein mä, kyllä mä joskus taisin siitä jotain ottaakin video teille, mä muistan. Joo, taisi olla. Joskus varmaan jotain laitoin, tai joku kuvan laitoin, tai snappia laitoin teille, joo.
kummelisketsistä siis. Tein sellaisen referenssivideon. Joo, tärkeä. Tärkeä, joo, anna sen maalin olla. Sä katsoi juomaan tuo omaa tirkoon, häh? Mä luutan nyt lähteä. Lähet menee. Okei, eli mitään mitä kaikkea pitää tehdä sillä. Meidän pitää huudella ne pelaajille jotain näitä, joo, että oliko se oma maali. Meidän pitää rikkoa juoma-automaatti. Joo. Se vaan ei ole alhaalla enää. No niin, epäterveellisiä, katon. Ne on niin. Kun meidän yläasteellakin otettiin pois se juoma-automaatti. Että... Meillä oli 7-luokalla oli, mutta sitten se otettiin pois. Meillä otettiin 9 pois. Joo. Mä olin 9. Joo. Ja. Eli siis silloin, kun... Niin, mä just. Olin, ei kun häh. Ei kun joo, niin se menee, eikö siihen? Joskus elit kauan sitten. Ei kun ei, se on toisinpäin. Tää. Ei kun no niin. Ei kun joo, ei. Mä olin... Kun mä oon vanhempi. Niin. Ja sä olit 7, niin sä olit niin aikais... Sä olit 4. No niin, joo, no niin, niin onkin, joo, niin onkin. Ei nyt takerruta tähän. Ei ollenkaan. Hei, joo, miten se nyt meni? Nyt takerru pikkuseikkoihin. Mutta tota, mennään ihmeessä. Mennään. Nyt tää on nyt sovittu juttu sitten, että joo, maksettu mainos. Maksettu. Lisälajeja, vai onko enää mitään? Mä ootteko käynyt missään urheilussa? Pekka on käynyt missään. Mä en ole käynyt missään. Onko se Anton käynyt muualla kuin jääkiekkopelissä? Se on joskus muinoin. Oho, no nyt. Nyt taas koulun väliset pesäpallo. No niin. No niin. Anton kerpäsen. Aina koulun väliset. Mä en ole käynyt oikeastaan niin kuin käynyt missään, jos nyt haluan vähän tähän väliin. Mä en ole kyllä käynyt missään. No niin, sanonut säkin äkkiä jotain. Nokialla korkeintaan. Nokialla korkeintaan. No niin, me ollaan oltu sun mukana silloin, kun sä oot tehnyt Nokialla korkeintaan. Niin. niin, siis sä et ole kattonut urheilua ja sitten sä et ole käynyt katsomassa sitä tietenkään. Ja tää on Anni video silleen, niin kuin, että onko sä käynyt niin katsomassa joo, urheilua? Joo, mun suosikki laji on jääkiekko tai jotain. No, ootko sä käynyt katsomassa urheilua? Tai jääkiekkoperiä? Onko sä katsonut sitä telkkarista? Ootko sä menossa? Aha. Siinä olisi ollut tämän videon alkuperkulle. Niin. Voi paska. No siinä meni siinä sitten. Voidaan myöhemmin sitten kuvata. Pekan suosikkieläin on pupu. No Anton, onko sä käynyt muualla kuin jääkiekkopelissä silloin muinoin? Pekka rupeaa huutamaan taas, että en mä kyllä käynyt missään. en mäkään ton lisäksi muista ainakaan käyneeni kattoon urheilua sitten, kun toi käytiin mun isäni ja sitten... äidin sedän kanssa käytiin katsomassa Hakamettässä just tämä, joka oliko Ilves vastaan HIFK. Ja joo, muistaakseni Ilves voitti. Ilves. Joo, hyvä. Onko sinulla muuten edelleen niitä painia sisääntulomusiikkeja siellä, että Tapparalla Brock Lesnari? Ei ole enää. Ääh. Ei ole enää, ne oli silloin joskus jo. Damn. On siitäkin jo varmaan aikaa. No siis se oli tyyliin sitä aikaa, kun mä kävin pelissä silleen, niin kuin, että maksoin ja... Mentiin iskäpuolen kanssa katsomaan pelejä. Aika ihan niin kuin monessakin pelissä käytiin kauden aikana. Että, ihan kiva. Joo, mutta se oli tosiaan silloin joku Brock Lesnar. No, ne sopii, niillä olisi tosta, kun ne on tehty sitä varten, niin, että kun joku tulee joo, niin esiin. Nyt en tekkiä saa päähän, vaikka miljoona kertaa kuullut sen, mikä Tapparalla on, mutta no, tällä kaudella nyt en oikein kuullut sitä. Mutta sieltä tulee kommenteissa sitten vastaus. Joku voi laittaa kommenteissa, mikä se nyt oli. Olisiko niillä ollut se Nightwishin se yksi biisi nyt ja jotain. Ilveksellä oli silloin kanssa aikanaan Enter Sandman. Ilves, Enter Sandman. Joo. Joo. Joo, mutta mä tosiaan niinku kans just sen työni puolesta, kun kuvasin paljon Yle Urheilulle kaiken maailman videoita Yle vaikka urheiluruutuun, niin tuli jääkiekkopeleissä oltua ja vähän kaikissa muissakin lajeissa. Mutta sitten just kun miettii, että milloin olisin ollut muussa kuin jääkiekkopelissä silleen, että maksanut lipusta, niin nyt täytyy kaivaa taas tuolta muistojen kätköistä, että onkohan ollut koskahan ja mitä. Ei voi muistaa. Mm. Onko ollut semmoista, että hitsi, ton on sulla kyllä kiva mennä tai jotain? Ei. en mä muista. Mä en muista. Oon varmaan jossain joskus ollut, mutta... niin.
Joo, mutta siis ei nyt ole semmoinen tapana, että sä käyt aina katsomassa jotain. No ei ole kyllä niin. Mitä täällä nyt olisi Tampereen seudulla, edes Pirkanmaalla. No ei varmaan on paljonkin, mutta ei nyt sitten. Onhan noit just koripalloa, lentopalloa, salibändyä ihan. You name it. Niin on kiinno, aivan, totta kai joo. Nyt tuli mieleen, että sähän oot ollut mettässä kameran kanssa suunnistusta katselemassa. Joo, kyllä. Kyllä. Jukolan viestiä. Joo, se oli kans ihan mielenkiintoista. Koko yö valvottiin siellä mettässä. Huhhuh. Hitsi, mä tykkään suunnistusta katsoa. Se on mahtava semmoinen, niin kun on just herännyt ja tota noin, niin se on semmoista mukavaa, vahdattavaa. Mä tykkään. Joo. Mä muistan kesällä sitä tulee kauheasti. No silloin sitä tuleekin, niin muistan joo. Kesälomalla silleen sitten katselee sitä nuorempana, niin siellä tämä Minna Kauppi menee. Niin. Joo, se on ihan mielenkiintoista. Ei, se, niin, no, mä en tiedä mielenkiintoista, mutta jotenkin se nyt vaan on silleen, että hitsi. Miksi mä pahtaan tätä, kun sinä näytetään välillä sitä karttakuvaa ja siellä menee sitten niin, sininen viiva, joka menee tonne päin ja yksi menee ihan tälle ja sanoo, no miksi toi menee tonne, mitä helvettiä. Ja sitten on vielä se radio, just kun se on se klassinen Ylen radioselostus, mikä sitten on, kun siellä on niitä toimittajia niillä pisteillä, eli niillä rasteilla siis. Ja ne on siellä, koittaa olla piilossa tietenkin, että ne suunnistajat ei huomaa, että ne on siellä ja sitten... Olette sitten kuunnellut tätä Jukolan viestiä? En mä radiosta. Joo, mä olin siis niinku siinä mukana vähän niiden toimittajien kanssa tekemässä urheiluruutujuttua. Niin se on kyllä ihan mielenkiintoinen. Mä en oikeastaan ollut aikaisemmin kuunnellut sitä. Ja, mutta kun se on aika hauska. Ja kuiskailee siellä, että no niin, sieltä se tulee. Siis se on oikeasti se on niinku tällainen kuin radio. No niin, joo. Sieltä se juoksee. Sitten siellä kuuluu se, kun se... No niin, sieltä menee Antoni juoksee, hyvin Mäkelä juoksee. Tällainen, Joo. Se on kyllä oikeasti hieno. Joo, tosi jotenkin pelottavaa ja niin. Tuommoista vähän silleen, kun se on ne tietää justiinsa siellä ne suunnistajat, että siellä nyt on joku pusikossa siellä toimittaja niin kuin perkelee naamioverkko päällä ja varmaan. Niin. Vai oletteko te naamioitunut sinne jotenkin sitten? No ei, silleen, että ei nyt ole ihan siinä niin kuin kovin näköisellä, mutta että niin. Vähän ehkä jossain koittaa jossain montussa olla piilossa. Hyvä aika. Mimmoinen keli siellä oli, kun sä... Oli ihan hyvä, oli ihan lämminkin ja lämmin kesäyö. Eikä satanut, mutta sitten kun sataa vettä ja tuommoista, niin ihan varmaan. Kun viileä yö vielä, niin. Tai siis... Tehdäänkö sitä yöllä? Ei kun totta kai yöllä. Joo, se on koko yön kestä. Olisiko kylmä yö ja näin, niin hukkuu. Joo, hytty siellä oli niin pirusti. No ei toi kannat, kyllä kiva. Joo. Saatana. Se oli Jämsässä silloin. Mm. Se aina vaihtelee, missä se on. Se on muuten Kangasalla joskus parin vuoden päästä tai jotain. Jaha. Tai vuoden päästä, en mä muista. Ihan tässä nyt lähivuosina. Ilmoitetaan Pekka sinne. Joo. Kyllähän siellä siis pystyy ihan siihen kaiken tasoisia niitä suunnistajia. Juu. Kyllä. Siinä lähdetään sitten kolmista. Siellä tehdään sieltä semmoinen tämmöinen kästi. Joo, podcasti. Me ollaan täällä. Hei, se on just se pornokästi. No niin. Kun siellä kuskitaan. No niin, ja sieltä tullaan. Eikö mikä se on se genre YouTubessakin on, olette sitten törmännyt. Se on semmoisia niinku videoita. Niin kuin missä puhutaan tällä lailla näin. Mä en nyt muista jotenkin kuolleksani, koska ei mua oikeasti kiinnosta. Mutta siis se on tämmöinen kerran niin kuin videolle, missä puhutaan tällä tosi lähelle mikkiin. Ja sitten kaikki tämmöiset suun mauskutukset ja nää, niin ne niin kuin ihmiset tykkää siitä ilmeisesti. Millä tavalla tykkää? No, niin. Mitä luulisi? En mä tiedä. Se on vaan joku tämmöinen, mä en muista. Että tämä on siis fetissi vai? Ehkä. Mm. Ja, mutta siis ihan tosi paljon niitä, ketkä tekee semmoisia videoita. Sairasta, en ole kuullutkaan siis. Ja, siis ihan kovemmalle kaiutti. Niin. YouTubessa siis. Joo, YouTubessa. Tämä ei ole mikään... Ei mikään jossain muualla. Niin. Toisesta tubessa. Niin, toisessa tubessa. Niin. Ihan vaan siis jotain kerrotaan niinku kuulumisiakin tälleen. Siis me voitaisiin tehdä sillä genrellä yksi jakso vaikka, että me puhuttaisiin vaan näin. Ihan helvetin rasittavaa. Niin, älä. Ja sitten mä en kuulisi ikinä, mitä te puhutte. Mitä? Tervetuloa, Nörkkä. Ei jumalauta. Olisahan toisin, voidaan me, no joo, niin, en tiedä. Nyt siitä joku laittaa ehdotuksen, töhkää semmoinen. No sitten on pakko tehdä, mutta siis joo, joskus sitten. Mutta onko meillä, tuleeko tämä urheilusta nyt muuta, vaikka nyt tuolta nostalgisia tai muuten kiinnostavia muistoja?
Koska pelataan pesäpalloa. Tämä oli Pekka itse, jos menee heti etsiin, mikä se oli. Joo, ei siinä mitään, siis ei. Se on. Mä voin katsoa, joo. Pekka, sulle, mikä se on se termi. Mm. No, ei mua nyt niin paljon kiinnosti. Mutta siis, no. ASMR, niinpä se olikin. Mistä? Aivan sairaiden mutisijoiden niin, mistä radio. Se, tulee? Se on just se, se on Autonomous Sensory Meridian Response. Okei. Okay, no. Autonomisia rauhoittavia aistielämyksiä. No huu. Kutsutaan myös aivoorgasmeiksi. No huu. No niin. Niin, just. Tämä oli minun kieltäni, kiitos. Aivopierui. Joo. ASMR-kokemuksia, kun kuulee jonkun puhuvan rauhallisesti, reaktio on jollakin voimakkaampi, mikäli puhe on kuiskintaa. Mm. Eli jotkut, siis jotkut ihmiset dikkaa vaan siitä. Ei, kyllä mä ton ymmärrän ihan täysin. Mä ajattelin, että se oli vaan niinku siis semmoista, että ihan se tykkäisi kuulla. No niin, no silloin se tykkäisi kyllä kuulla uutisekin silleen, että Arvi Lind on sitten sen korvaan sitten. Onkohan tämmöisiä uutisia? Kyllä varmaan jossain joku jenkkituvettaja voi tehdä tai jotain. Mm. Kohta tulee Ylen ASMR-uutiset, kun on jo se ne selko-uutiset ovat jo olleet. Onhan niitä, monta ne vuotta tulee. Jo. Kyllä. Ja mahtavat, niistä mäkin tajun jotain. Yle-uutiset. Silloin suomeksi. Me muuten puhuimme joskus siitä, että sinä tykkäät kuunnella selkokielisiä uutisia. Mä muistan, kun sä sanoit sitä. Niin on, että sattuu tulemaan aina, kun meillä reenit lopettiin tai tällä, niin ne sattuu tulemaan tuossa 9 jälkeen, joskus 20 ylitteen, vai oliko se okay. 2 tavalla 10, niin ne tulee aina, niin kyllä mä sen jätän sitten, koska se on niin veikeän kuulosta sitten. Mm. Niin, ja nyt on tapa, en mä osaa matkia sitä, mutta sitten niin kuin, nyt on tämmöistä tapahtunut, ja sitten se selittää sitten jonkun vaikean sanan siitä ja tämmöistä, ja mitä tämä tarkoittaa, ja sitten näin. Onko se niin, kelle se on tarkoitettu sitten? Onko se niin kuin sille, jos ei oikein osaa suomea vai sitten? Niin, sehän sanoo aina ehkä siinä niille uutisten lopusta, että Yle selkosuomet on niin kuin, niin, noille just näille suomen kieltä opetteleville ja just tämmöisille, joiden puhuminen ja kuunteleminen, suomen kielen puhuminen on kuunteleminen on vaikeaa. Joo. Pesomalla on nähty hirvi meden paikalle. Hirvi niin, on. Kuljussa on nähty hirvi meden paikalle. Se oli Kuljussa. Niin, se oli Kuljussa. Niin. No. Mä vaihdoin sen tälleen niin kuin Tesoman miehelle. No sielläkin on voitu nähdä. Vanha Tesoman jätkin. Oliko se Tesoman jätkin? Joo, oli. Voi voi. No niin, totta kai siihen aikaan se nyt oli Tesoma oli vielä hirveämpi paikka. Mm. Joo. Itse mä näin peuran töissä. Jokunen yö tuossa sitten. Wow. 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 En ole aikaisemmin nähnyt. Ajaa. Nokialla siellä meni. Aha. Tuolla, kun menee tonne. Tai joku karibu. Ei, tuolla Vesilahdella, kun pyörii autolla, niin siellä näkee melkein aina. Joo, kyllä kuulee paljon noiltakin, jotka on tuon jossain metämässä jakamassa, niin siellä saa oikeasti varoa. Joo, kyllä. Varsinkin tie, mikä menee Vesilahdelta tuonne Sastamalaa, niin se on ihan hirveä. Siis, niin kuin, siellä on tosi paljon niin kuin peuroja. Hirveitä hirviä. Juu. Mäkin olen törmännyt hirveä. Olet törmännyt hirveä. Tai siis en ole törmännyt hirveä, mutta siis, no niin, joo. Olen nähnyt peuroja kans siis, kun autolla ajelen. Ja se oli kans aika, aika kuumottava tai semmoinen aika pelottava, kun mä olin tulossa armeijasta kotio pimeällä. Joo. Se oli jotain, oliko se syksyä vai semmoista näin, niin viikonloppulomille ja sitten tietenkin sieltä kaukaa se peurat, mä näen, että se tulee sen tien ylitte. Niin. No se oli niin kuin tulossa tien ylitte, mutta ei, se päättääkin mennä takaisinpäin, mutta sitten vielä viime hetkessä kuitenkin se menee sinne, haluaa sinne tien ylitte. Mä olin sille, että perkele, mene nyt johonkin päin, että mä nyt törmää, ettei tässä nyt tule lihamuussia tästä. Kun sä näet sen sieltä kaukaa sen peuran, niin painoiko se kaasua vai jarrua? No jarrua, hyvänen aika. Molempia. Molempia. Tehnyt jotain. Että. Joo, ei kyllä, no, on, silloin vaan pitää tosiaan sitten hiljentää ja niin. Vaikka pysähtyä sitten, että katsoa, että mihinkä päin se nyt on menossa ja sitten hitaasti ohitte. Joo,
Otetaanko tähän loppuun muutama kommentti katsojilta? Anna tulla, Joona. Anna tulla, sulla on joku live. Tai ainakin yksi. Jostain kästistä vai mistä? Totta kai. Joo, edellisestä. Aina tykätään lukea näitä teidän kommentteja, hyvät katsojat niin, laittakaa ja kuuntelijat. Laittakaa nyt hyvänen aika. Mukavat ihmiset. Ystävämme Jimitsu23. Oletko katsonut tai oletko menossa katsomaan Black Pantheria? Anton. En. Marvelin uusi elokuva. En ole. Minkähän Marvelin leffa? No siis me ostettiin toi Guardians of the Galaxy 2 niin joulun aikaan tuossa vissiin, niin se nyt on tullut katsottua, mutta ei ole kyllä kauheasti näitä Marvel-leffoja tullut katsottua, koska mikähän mä niistä nyt olen katsonut, sen Captain Americaan sen ensimmäisen, ja sitten kun se nyt oli mun mielestä semmoinen 3 tähden elokuva 3/5, että joo, ihan kyllä se nyt katsoi ja oli ihan kiva, mutta sitten ihmiset puhuu niin paljon hyvää tästä Winter Soldierista, Captain America 2, kun se nyt oli sitten, niin mä olin pettynyt siihen sitten niin paljon, koska mä odotin sitten siitä, että no, tämä on sitten tosi hyvä, niin mä tajusin, että Marvel-leffat ei ole mulle, että mä en niistä niin välitä. Joo, ja niitä tulee siis niin hemmetisti nyt, just tämä Black Pantherkin on semmoinen, että voin mä sen ehkä joskus katsoa, mutta ei nyt kiinnosta se, kun niitä tulee niin paljon noita Marvel-leffoja, että vähän menee yli jo. Joo. Saatana. Mitäs Pekka? Mitäs Pekka sanoo? Marvel-leffat. Pekka tietysti on mennyt kattoon sen jo. Käynyt jo. Niin, on käynyt, mutta... Mutta mä ajattelin just, että olisi voinut käydä vaikka te... niin. Anteeksi. Käydä yksin tai sitten teidän kanssa. Tai jos mitä te, mä just jos sanoin? Jos ette tunni... Haistakaa paska. No, ei vaan. No, sitten katsotaan jotain muuta. Eiköhän siellä muitakin elokuvia ole. No. Mutta kyllä me Pekka sulle näytetään, joskus pakotetaan katsoa sulle toi The Room. Joo. Aha. Me näytetään se sulle. Seuraavan kerran. Tehdään kellopeli Appelsille, jossa laitetaan silmät silleen auki. Ja... Silve! Kyllä. Katot! Mä voin tiputella sitten silmä tippua, ettei silmät kuivu sitten, kun sä katselet siinä. No, sitä odotas. No niin. Joo. Sitten siellä juuri siellä Dorkacast-ryhmässä Facebookissa, käykää muuten liittymässä sinne ryhmään. Heti. Niin, Toni sanoi siellä, että voitaisiin tehdä kästiä meidän lemppari Suomi-elokuvista. Suomi-elokuvista. Vähän niistä on puhuttukin jo, kun me ainakin puhuttiin meidän lempielokuvista ja tälleen, niin kyllä joo, no siis voisi. Mahdollisesti vois tehdä. Ihan mun mielestä ihan hyvä aihe. Mielestäni tämmöisiä, mitä on tullut katsottu ja mistä on tykännyt. Niin. Hyvä ehdotus todellakin ja ylipäätään olla, että olisi kiva nyt tosiaan puhua niistä Suomen elokuvista, kun tässä suomenkielinen podcasti ollaan, niin puhutaan nyt Suomesta ja Suomi. Suomi suomalaisilla. Oho. Suomi nousuun. No. Niin. Sote-uudistus. Maakuntauudistus. Hyi. Valtiopoliittinen vähemmistöale. Rakennemuutos. Poliisivaltio. Oho. Vähittäismyynnin alijäämä vähennys. Politiikka podcast. Mä voin puhua tämmöistä paskaa, mä en tajua yhtään mitä mä puhun, mutta tämä on siis Rölli sanoo parhaiten, että en minä tiedä mitä se tarkoittaa, mutta kuulostaa hyvältä. Olemme Suomen suosituin politiikkapodcast myös. Siitä Pekan tietämättä. Näin. Radiohiljaisuus. Pekka menee katsoa tämän nyt vähän aivo-orgasmia. Niin, mä teen ASMR. Pekka tekee itselleen aivo-orgasmin. Mä mitään videoita rupeaa, mä teen itse omia. Oho. Oman käden kautta, mutta hei, ensi kertaa. Kiitoksia, kun olitte kuuntelemassa ja katselemassa. Että haluatko sä Joona vielä tähän loppuun kertoa vielä vai riittääkö tuo? Ei tarvitse. Meidät löytää ja näin, että kiitoksia Joonalle, kiitoksia Pekalle ja minä olen ja olin Anton. Ja kissoille ja koirille. Dorkaa kästiin.